Morjes kaikki tässä, Ville. On melkeinpä synti, että minä, joka olen asunut jo vuosia järvenpäässä ja käsittelen myös säännöllisesti rikosaiheita, en ole vielä tehnyt perinpohjaista videota tämän päivän aiheesta. Järvenpään sarjamurhaaja on julkisuudesta tuttu käsite, jota on käytetty oletetusta kolmen eri tapauksen taustalla olevasta tekijästä 1990-luvulla. Heti kärkeen täytyy sanoa, että me ei siis oikeasti tiedetä, onko tällaista sarjamurhaajaa olemassa, vaan tämä käsite perustuu keskusrikospoliisin tutkintalinjaan, jonka mukaan kolmen erillisen tapauksen taustalla on saattanut olla sama tekijä. Nämä tapaukset tunnetaan myös nimellä Hausjärven hiekkakuoppasurmat, jotka on siis tarkalleen ottaen yksi pahoinpitely, yksi murha, yksi katoaminen ja mahdollisesti vielä neljäs tapaus, jossa nainen kyyditettiin salaperäisesti metsään. Tällä videolla mä aion julkisiin lähteisiin perustuen käydä nämä kaikki neljä tapausta läpi ja pohtia lopuksi sitä, minkä takia niiden on ajateltu liittyvä toisiinsa. Mä korostan sitä, että mun tiedot perustuu julkisiin lähteisiin ja yksityiskohtaisimmat ja tarkimmat tiedot löytyisi tietenkin tapausta tutkivilta poliiseilta. Iso osa tapauksen yksityiskohdista on ainoastaan poliisin tiedossa eikä niitä ole kerrottu julkisuuteen. Tämä on tietenkin siitä kiinnostava kokonaisuus, että se on edelleen poliisin pöydällä tutkinnassa ja viimeksi vuonna 2021 uutisoitiin, että KRP oli saanut uusia vihjeitä kokonaisuuteen liittyvästä murhasta. On siis täysin mahdollista, että tämä vyyhti vielä ratkeaa ja sitä me tietysti kaikki toivotaan. Mut hei, ennen kuin syvennytään tämän päivän erittäin kiinnostavaan aiheeseen, niin muista tarkistaa, että oot varmasti laittanut tämän mun YouTube-kanavan tilaukseen. Mä teen tänne joka viikko uusia videoita ja itse asiassa nyt joulukuussa mulla on siis menossa joulukalenteri. Eli jouluaattoon asti mä julkaisen joka päivä pitkän videon arkisin, video tulee kello 14 ja viikonloppuisin kello 10. Nämä aiheet ei sinänsä ole mitään joulunaiheita, vaan ihan mun tavallisia videoita ja poikkeuksena 10.12. tiistaina me tehdään live-striimi, eli tervetuloa silloin viideltä mun kanssa ihan livenä keskustelemaan. Toivottavasti tämän mun joulukalenterin sisällöt piristää sua. Marraskuussa 1990 39-vuotias Hellu, eli Helena Meriläinen, oli ollut viettämässä iltaa kavereiden luona Järvenpäässä, kun hän lähti puolen yön aikoihin Järvenpään juna-asemalle. Meriläinen itse asui Riihimäellä ja odotti sinne lähtevää junaa, kun hänen luokseen käveli tuntematon noin 30-40-vuotias nahkatakkiin pukeutunut mies, joka tarjosi kyytiä. Oli kylmä ja pimeä marraskuinen yö. Meriläisellä oli päässään paksu lämmin virkattu myssy, mutta viileä silti oli ja ajatus kyydistä houkutteli. Mutta uskaltaisiko hän mennä täysin vieraan miehen auton kyytiin? Miehen auto oli ilmeisesti japanilainen, ehkä Mazda tai Datsun ja sen takapenkillä oli lasten turvaistuin. Mies vaikutti siis tavalliselta ystävälliseltä perheen isältä. Meriläinen oli lisäksi humala tilassa ja hän lopulta suostui tarjoukseen. Automatkan aikana hommat alkoi kuitenkin muuttua oudoksi. Mies vaikutti jotenkin vaitelialta etäiseltä ja hän tarjoili meriläiselle lisää alkoholia ja joitakin kapseleita. Nainen nautti molempia ja matkan aikana hän nukahti. Kun nainen sitten lopulta heräsi pysähtyneessä autossa, se ei todellakaan ollut riihimäällä, vaan jollakin synkällä syrjäisellä metsätiellä. Ympärillä näkyi vain autioita hiekka Kuoppia. Sitten mies poistui autosta, hänen piti kuulemma mennä kuselle. Hetken päästä myös meriläinen teki samoin. Sitten tapahtui jotain ikävää. Naisen ollessa kyykyssä mies lähestyi häntä ja löi teräaseella päähän. Paksu villamyssy suojasi päätä hieman ja meriläinen sai vain pintahaavan. Hän lähti saman tien juoksemaan kovaa vauhtia pakoon ja kuuli juostessaan kuinka mies sanoi ääneen, eipä onnistunut tällä kertaa. Mies poistui paikalta autollaan ja meriläinen löysi lähistöltä talon, josta hän sai apua. Hän selvisi pelottavasta kokemuksesta hengissä ja vähäisin fyysisin vammoin. Nykyään tänä päivänä Helena Meriläinen ei ole enää elossa. Tätä tapausta on tutkittu murhan yrityksenä. Tästä tapauksesta ei mennyt edes puolta vuotta, kuin eräs toinen paha aavistamaton nainen kyyditettiin hiekkakuopille. Keväällä 1991 Tuula Lukkarinen oli 28-vuotias tuusulalainen, joka oli lyhytaikaisessa hoidossa Kellokosken psykiatrisessa sairaalassa. Ennen tätä Lukkarinen oli työskennellyt keittiöapulaisena, mutta oli jäänyt laman takia työttömäksi. 17. huhtikuuta hän pääsi sairaalaosastolta asiointilomalle ja oli kertonut, että hän menee Tuusulan hyrylässä sijaitsevaan sosiaalitoimistoon hoitamaan 9-vuotiaan poikansa asioita. Näin hän ei kuitenkaan oikeasti tehnyt, vaan hän hyppäsi bussiin ja meni järven päähän. Viimeinen varma havainto hänestä on yhdeksän aikaa aamulla järvenpäässä jonottamassa alkoon. Tämän jälkeen Lukkarisen seuraavat vaiheet on hämärän peitossa. Joka tapauksessa seuraavana aamuna 18. huhtikuuta metsäpalstalta palaava maanviljelijä löysi Hausjärven hiekkakuopan läheisyydestä Tuula Lukkarisen teräaseella raasti surmattuna silvottua ruumista ei ollut mitenkään erityisesti kätketty, vaan se sijaitsi vain muutaman kymmenen metrin päässä tiestä noin 15 kilometriä hyvinkäältä. Löytöpaikka oli osoitteessa Hikiäntie 729 ja se oli vain alle 100 metrin päässä siitä paikasta, jossa Helena Meriläisen kimppuun oli hyökätty muutamia kuukausia aiemmin. Julkisuudessa ei ole varmaa tietoa siitä, surmattiinko Lukkarinen tuossa paikassa vai oliko hänet surmattu muualla ja sitten vaan raahattu tälle paikalle. Poliisi ei ole halunnut tätä paljastaa tutkinnallisista syistä, vaikka heillä kuulema on melko vahva käsitys surmapaikasta. Murha joka tapauksessa oli tapahtunut joskus puolen yön aikoihin. Tuula Lukkarisen murhasta on kerrottu viimeksi julkisuuteen keväällä 2021, jolloin tapauksen tutkinnanjohtaja Jaan Arnisalo keskusrikospoliisista kertoi, että tapauksesta on saatu kymmeniä uusia vihjeitä. Osa näistä vihjeistä oli niin mielenkiintoisia, että ne johtivat joihinkin lisätoimenpiteisiin. Yksi kiinnostava lisävihje oli, että Lukkarinen olisi nähty viimeisenä elinpäivänään iltapäivällä tai alkuillasta Riihimäen keskustassa. Tämä tieto on siitä kiinnostavaa, että se sitouten tapauksen näihin muihin oletetun sarjamurhaajan tekosiin. Sekin paljastettiin julkisuuteen vasta nyt, että Lukkarisen kuolin iltana poliisi oli jo löytänyt yhden epäilyn murhan tekovälineen. Kauhean paljon Aarnisalo ei joka tapauksessa halunnut julkisuuteen kertoa, sillä se voi vaarantaa tutkinnan ja Lukkarisen surmaa ja saattaa edelleen olla hengissä. Järvenpään keskustassa Mannilan tiellä sijaitsee meksikolainen ravintola Kanttiina Viva Zapata, jossa itse asiassa minäkin käyn aika usein syömässä. Ravintola Zapata oli tässä nykyisessä paikassaan ihan rautatieaseman lähellä olemassa jo 90-luvun alussa, kun 13. elokuuta vuonna 93, 40-vuotias riihimäkeläinen Maarit Haantie oli menossa sinne porukalla viettämään iltaa. Zapatassa juhlittiin tuona iltana ravintolan yksivuotissynttäreitä. Seurueessa oli Haantien lisäksi hänen avomiehensä ja ystäviä. Kun he saapuivat noin yhdeksän aikaan illalla ravintolalle, Haantietä ei kuitenkaan päästetty sisään, ilmeisesti liian kovan humalatilan takia. Kaikki muut seurueesta pääsi kyllä sisään. No, nainen yritti sitten vielä uudestaan sisään noin kello kymmenen aikoihin, mutta edelleenkään häntä ei sisään päästetty ja ilmeisesti hänellä oli jonkunlainen kiisto tai sanaharkka portsarin kanssa. Tämän jälkeen Maarit Haantie katosi eikä hänestä enää tehty mitään varmoja havaintoja. Hän oli lupautunut viikonloppuna hoitamaan tyttären poikaansa ja kun hän ei saapunutkaan paikalle, läheiset huolestui. Haantie otti mummon tehtävät vakavissaan, eikä tämä ollut hänelle lainkaan tyypillistä. Aviomies yritti monta kertaa tehdä Haantiesta katoamisilmoituksen, mutta poliisi kirjasi sen vasta noin viikko katoamisen jälkeen. Riihimään poliisi alkoi sitten tutkia katoamista. Haantien laukku löydettiin Hyvinkäältä ravintola Martinasta. Se oli toimitettu löydötavarana poliisille 31. elokuuta ja sen sisällä oli naisen lompakko ja henkkarit. Kun Martinan henkilökuntaa haastateltiin, selvisi, että ravintolasta oli poistettu tuona iltana tuntomerkkejä vastaava nainen kovan humalatilan takia. Poliisi etsinnöissä Maarit Haantien ruumista on koitettu löytää tuolta Hausjärven hiekkakuopilta, mutta tuloksetta. Hän on edelleen kadoksissa. Nämä kolme tapausta tuli julkisuuteen jo 90-luvulla ja ne tunnettiin varsinkin Järvenpäässä ja tällä seudulla paikallisesti aika laajasti. Kiinnostavaa on se, että vasta paljon myöhemmin vuonna 2017 poliisi kertoi television rikospaikkaohjelmassa, että Hausjärven hiekkakuoppien selittämättömiin tapauksiin liittyy neljäskin keissi. Tästä neljännestä keisistä ei ole julkisuudessa juurikaan tietoja saatavilla, mikä liittyy siihen, että tämä nainen itse ei koskaan tuonut tätä tapausta julkisuuteen. Sen toi esille vasta naisen kuoleman jälkeen hänen äitinsä, kun hän oli lukenut näistä muista tapauksista tiedotusvälineissä. Tämä juttu tapahtui ennen näitä kolmea tapausta vuonna 1989. Silloin eräs kolmekymppinen nainen oli järvenpäässä humalassa palaamassa ravintolasta kotiin. Yhtäkkiä häntä oli lähestynyt tuntematon mies, joka oli tarjonnut kyytiä. Kyydin aikana mies oli tarjonnut hänelle alkoholia ja pillereitä samalla tavalla kuin oli tehty Helena Meriläiselle. Matka oli lopulta päättynyt jollekin tuntemattomalle metsätielle. Sen enempää tästä tapauksesta ei julkisuudessa löydy tietoja. Ilmeisesti jollakin tavalla nainen pääsi sieltä sitten pois. Mitä tästä koko vyyhdistä voi siis nyt yli 30 vuotta myöhemmin sanoa? Oliko näiden kolmen tai jopa neljän tapauksen taustalla sama tekijä vai onko se vain sattumakauppa, että näissä oli niin paljon yhteisiä piirteitä? No ainoa asia, minkä voi julkisuudessa olevien tietojen perusteella sanoa varmaksi on, että yksi ihminen on surmattu ja yksi ihminen on kadoksissa. Selvää kuitenkin on, että näitä tapauksia yhdistää moni asia. Kaikissa tapauksissa tämä uhri oli käyttänyt alkoholia, kaikki oli muuten tummatukkasia ja kaikista viimeiset havainnot tehtiin järvenpäässä. päässä. Meriläisen ja Lukkarisen tapauksessa viimeinen olinpaikka Hausjärven hiekkakuopilla oli käytännössä ihan sama. Nämä kaikki tapaukset olivat myös ajallisesti lähekkäisiä ja näyttää siltä, että kaikkiin niihin myös Riihimäki liittyi tavalla tai toisella. Erityisen kiinnostavaa oli meriläisen kertoma, eli se, että tekijä olisi sanonut, eipä onnistunut tällä kertaa. Tuo lausuma viittaisi pahaenteisesti siihen, että tämä tyyppi olisi naisten sarjajahtaaja. On siis ihan ymmärrettävää, miksi keskusrikospoliisi on virallisesti tutkinut sitä tutkintalinjaa, että näiden juttujen takana olisi yksi ja sama tekijä. No täytyy sanoa, että se on kuitenkin selvästi ennen aikaista, että lehtien palstalla ja julkisuudessa on puhuttu Järvenpään sarjamurhaajasta, mutta tällainen on tietysti rikosuutisoinnissa aika yleistä. Mahdolliset vapaana olevat sarjamurhaajat kiehtovat aina ihmisten mieliä ja ne on ollut vuosikymmeniä hyvin laajasti läsnä meidän uutisoinnissa ja populaarikulttuurissa ja elokuvissa ja sarjoissa mutta eihän me siis oikeasti tiedetä, onko näiden taustalla sama tekijä, eikä varsinkaan sitä, että oliko hän sarjamurhaaja. Osittain tämä spekulointi meni myös julkisuudessa kyllä aivan liian pitkälle. Esimerkiksi yksi julkisuudessa esitetty psykologisoiva selitys oli se, että Järvenpään sarjamurhaajalla olisi ollut muistoja alkoholisoituneesta äidistään, mikä oli saanut hänet inhoamaan ja jahtaamaan humalaisia naisia. Tällainen on tietysti ihan täyttä spekulaatiota ilman mitään näyttöä. Tämä mahdollinen tekotapa eli humalaisten uhrien jahtaaminen on itse asiassa aika tavallinen toimintamalli rikoksissa, eikä tästä voi vielä tehdä kovin pitkälle menemiä johtopäätöksiä motiiveista tai tekijän elämänhistoriasta. No on kuitenkin ihan hyvin perusteita sarjoittaa nämä tapaukset yhteen, ja jos on tosiaan niin, että ne on saman tekijän kätösistä, niin minkälainen se tekijä on sitten ollut? Poliisi on myös koittanut kaikkien käytettävissä olevien tietojen perusteella rakentaa profiilin tästä mahdollisesta tekijästä. Kyseessä olisi ollut tekohetkellä hetkellä 30-40-vuotias mies, jolla oli tapahtuma-aikaan tummat kiharat hiukset. Pituudeltaan hän olisi ollut 170 cm luokkaa. Lukkarisen surman tekotavasta päätellen hän tuntee ihmisen tai suuren eläimen anatomiaa varsin hyvin. Järvempää, hyvinkää riihmään seutu on hänelle luultavasti erittäin tuttua. Tapahtumaa aikaan hänellä on saattanut olla pieni lapsi, auton takapenkillä olevasta turvaistuimesta päätellen. Joidenkin kuulemisten mukaan tekijä on myös puhunut lapsestaan ja huonoista väleistä vaimoonsa, eli hän on saattanut olla eronnut tai isossa parisuudekriisissä. Tämä on osittain voinut vaikuttaa näihin tekoihin. Jos tämä profiili osuu oikeaan ja tämä henkilö olisi vielä tänä päivänä elossa, niin hän olisi suunnilleen 60-70-vuotias mieshenkilö. No aika näyttää, saadaanko Lukkarisen murhaa ja Haantien katoamista koskaan selvitettyä. Rikoshistoria on kyllä osoittanut, että jopa vuosikymmeniä vanhat tapaukset saattaa hyvinkin selvitä. 90-luvun alussa maailma oli vähän erilainen kuin nykyään. Ihmisistä ei jäänyt vielä niin paljon jälkiä kuin nykyään. Esimerkiksi valvontakameroita kyllä oli, mutta ne oli harvassa ja ne oli huonompi eikä ihmisillä ollut käytössä sellaisia kännyköitä tai sosiaalisen median kanavia niin kuin nykyään. Sen takia tässä tapauksessa kaikki mahdolliset havainnot ja muistikuvat, mitä ihmisillä on tuosta ajasta, voi olla hyödyllisiä. Joskus ihan pienikin tiedon murune voi auttaa viemään tutkintaa uusille urille, joka voi lopulta johtaa ratkaisuun. On myös hyvä muistaa, että niin kauan kun ollaan epätietoisuuden vallassa, se voi olla varsinkin uhrien omaisille aika vaikea kokemus. Erityisesti kadonneen omaiselle olisi usein tärkeää saada vastauksia ja saada vaikkapa hautapaikka, jossa läheistään voi muistaa. Niinpä tässäkin kohtaa on varmasti hyvä mainita, että jos sulla on mitä tahansa havaintoja tai tiedonjyväsiä tällä videolla mainittujen henkilöiden kohtaloon liittyen, niin kannattaa olla yhteydessä keskusrikospoliisiin, jolla on omat tuolla videon alla olevasta linkistä löytyvät vihjeyhteystiedot. All right, tässä tuli perustietoja kolmesta tai jopa neljästä tapauksesta, jotka on linkitetty yhteen niin, että on jopa alettu puhumaan järvenpään sarjamurhaajasta. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä aihe herättiin. herätti. Onko näihin juttuihin liittyen jotakin semmoista, mitä mä jätin tällä videolla kertomatta, mikä on sun mielestä oleellista? Onko sulla jotakin näkemyksiä, mitä tässä on tapahtunut? Käydään yhdessä keskustelua tuolla videon kommenttikentässä. Ja hei, jos sä tykkäsit, niin peukkua pystyy ja muistahan nyt joulukuussa seurata meikäläisen videoita, niin mä en niitä ihan turhaan tee. Pistä myös kanava tilaukseen ja me nähdään seuraavalla videolla. Eli jo huomenna. Se on morjessa.